on leivättömän päyrän äänen vasastulkua. Jos syyttäjäkin papereihin meinaa hukkua. On rötöksiä tehty monessakin firmassa. On tutkittava maalla, merellä ja ilmassa. Siellä alkupalan tarjoilla on sakko tuomioina. Kakkula on jälkiruokana aina tarjolla. Häkkilinnun tulee aika alkaa tarinoida, eikä ulos päästä siitä jonkun tempun varjolla. Kyllä ehdokkaita riittää tiilenpäitä lukemaa, ja kirjan oppineita heitä siinä tukemaa. On läksynsä he lukeneet, se kyllä huomataan, kun kaikki asteet oikeudessa läpi kahlataan. Oli otsikoissa kauan johtaja tää kaupungin, ja museoiden suurin kiholailla mestari. Virkamiehinä he joutui kansan hampaisi, ja leivättömän pöydän ääreen heidät kutsuttiin. Kun isoakin pienemmät nuo kivet käännettiin, ja pilku kaikki viilattiin ja kättä väännettiin, niin virkamiesten tuli aika ovet sulkea, ja kengän kuva takapuoles ulos kulkea. Kun vuosikaudet asioita ensin tutkitaan, niin tuplapotin pääsee lakimiehet kuittaamaan. Kun peten juttu vihdoin viimein saadaan esille, niin täytyy mennä ärkelinen vanavesille. Kun peten juttu vihdoin viimein saadaan esille, niin täytyy mennä ärkelinen vanavesille.